rangaistus. Ja... No, tietysti tämän ensimmäisen laukojen merkitys on tässäkin kisassa aina aika suuri. Eemi Läijälä vastaan Iiro Rantaniemi. Hyvä torjunta Rantaniemi. Vähän siinä karkaa pallo Eemi Läijälältä. Joo, ja tosiaan nykyään kun sitä saa viedä taaksepäinkin, niin se vaikka se vähän karkaakin, niin se jättää vielä niin mahdollisuuden niin sanotusti paikata tilanne, mutta ei onnistunut ensimmäisellä yrityksellä. Kimmi Vänttilä, Olssin ensimmäinen laukoja maalissa, Aki Karjalainen. Vänttilä rauhallisesti liikkeelle. Aika paljon tulee vastaan Karjalainen, mutta se on hänelle tyypillistä. Se on maali. Eri puusta veistetty nämä maalivahdit tuossa, kun miehet kävelee, niin Karjalainen pieni ja liikkuva ja Rantaniemi sitten pidempi ja peittävämpi ja näin poispäin. Mutta nyt se tosi Äijälän veljeksistä toinen vuorossa, eli Niklas Äijälä. Ainakin välillä on nähty kyllä sellaista tuon kaltaista, mitä hän tuossa kuvassa juuri esittelee, joo. Nyt on ainakin viime vuoden... Oliko vieraspeli FPC Turkua vastaan, niin siellä veivasi tolleen pallon maaliin. Taitaa muuten olla Saku Liikka yksi laukoja, kun siinä on otettu verkkarit pois. Joo, tästä on toki hyvä tehdä. Kyllä. Sieltä se tuli. Aika kylmäpäinen viimeistely. Sitä voi mennä kokeilemaan. Joo, tässä näkyy vielä tästä kamerasta, niin kysymys kuuluu vaan, että milläs tuon torjut? No onhan se vähän näin, joo. On niitä toki torjuttukin. Aikola. Sieltä jalan alta. Olsilta tehokas alku, kaksi laukoja ja kaksi maalia. Karjalainen on tosi paljon vastassa, mutta... Oskari Tenho. No, hänelläkin ehkä saattaa löytyä jotain pientä maaveiviä, en toki tiedä, en muista Tenhon nähneen. Rankkari ja laukoneen, mutta katsotaan mitä. Rantaniemi torjuu. Nyt on Olssi aika vahva. Veeti Koivisto seuraava laukoja. Jos nyt tekee, niin sitten on Jymy pulassa. Joo, siinä on nyt nuorella miehellä hyvä paikka edesauttaa omaa joukkuetta kauden toiseen voittoon. Veeti Koivisto. Eniten ehkä odotan sitä, että jos mies tekee maalin, niin kuinka nöyrä tuuletus saadaan. Katsotaan. Onko näin? Kaikki molemmat ratkaisut ovat samanlaisia. Nyt. Kyllä siinä, niin, katsotaan tämä. Mä mietin, että onko siinä Karjalainen alueen sisällä, kun torjuu, katsotaan. Jaa, aika lähellä on kyllä. No kieltämättä joo. Jos tuon poimit siinä jo live-tilanteessa, niin nostan hattua. Itse en sitä hoksannut, mutta joo. Saku Liikka. Ei. Aika köykäiseksi jää yritys. Siinä joku ajatus on Liikalla, mutta sitten... Kyllä jää Niko-Petteri Holappa. Ja nyt on ratkaisun mahdollisuus. Sieltäkin jotain veiviä tulossa, katsotaan. Ei ole Alta. Vaan tyylikäs puttaus ja ollut sille kauden toinen voitto. Jymyllä oli periaatteessa sauma jopa kolmeen pisteeseen sitten jatkoajalla.
3 minuuttia, kun siinä oli ylivoimaa melkein. 2,5 minuuttia ainakin.